kilometrin rynnistyksessä puolentoista kierrosta. Tiukkaa vauhtia. Ora Hunanen otti tässä KTVn oman tyttö kärkipaikan. Siinä takana sitten, oliko Viivi Lankinen siinä puhuttelee. Suoralla siirtyy joka rinnalle. Juuri Lankinen johtaa tässä vaiheessa, Oona Hujanen peesaa siinä tyli. Nyt on puoli matka, 300 metriä matkaa maaliin, tyylikkäästi siellä takasijalla mennään. Hyvä vauhti näyttää hyvältä. Ja 400 metrin väliaika. Nyt siellä taas kärjessä tapahtuu, johon Oona Hujanen ottaa siellä kärkeessä taas itselleen sen kärkipaikan. Ja riippu siellä alkaa tällä jännittävällä valtakunnallisella yhdessä. Ja koko Oona Hujanen tulee kyllä todella tyylikkäästi tässä loppu suoraan alkuun. Ja saattelee tämä kyllä käsittää vielä vähän lisää voimaa siihen kaikkiviivalle. Näin Oona Hujanen maalissa 1.36.40 on hänen Yksi 1.39.75.